Miten tämä lämpölaitos tähän syntyy? Ensiksi valetaan asiakkaan määräämälle alalle perustus, betonilaatta, jonka jälkeen tuodaan lämpöjohdot laatalle, valmiit komponentit nostetaan laatalle, lyödään putket kiinni ja lyödään lämmöt päälle. No koko prosessi niin kuin alusta loppuun ottanee niin kuin semmoisen, jos tiukkaan pannaan, niin 3 kuukautta. Nythän tämä alkaa käymään, kun keskus on valmis, on rakennettu siellä lähtöpäässä ja eilen se tuli ja lohkot nostettiin siihen paikalleen ja tänään nostetaan sitten vielä piippuja. Otetaan siitä vaijerilla. Tässä tapauksessa se on nyt toteutettu niin kuin 2 eri puoliskolla, jolloin meillä on siellä sisällä jonkin verran töitä, kun tehdään se niin kuin yhteen liittäminen. Lopullinen kaapelointi ja putkitus. Tämä on asiakkaalle vaivaton. Asiakas maksaa vain pelkästä lämmöstä. Korvaamme noin 100 000 öljylitran vuotuista lämmön tuotantoa. Eli voi sanoa pyörästi myöskin 100 000 euroa. Aivan. Kuinka paljon halvempaa on tällä pelletillä lämmittäminen? Jos pelkästään energiasta puhutaan, niin noin puolet. 50% halvempaa. Kauanko siitä, kun Versowood tekee tilauksen tänne laitevalmistajalle, niin kuinka nopeasti periaatteessa saataisiin sitten jo lämmöt päälle? Ei, ollaan niin keskusteltu tästä alihankkeen kanssa, että se on se maksimi 4 kuukautta. Voisin kuvitella, että se voi olla 2 kuukautta, mutta 4 on puhuttu. Monessa paikassa nämä öljylämmitysjärjestelmät on tiensä päässä, eli ne joka tapauksessa täytyy uusia. Tässäkin kohteessa on juuri tämä tilanne. Tällaisen pellettikokonaisuuden etuna on, että se saadaan erittäin ahtaaseen paikkaan sijoitettua. Ei vaadi paljon tilaa. Öljyn hintahan vaihtelee, mutta fossiilisesta polttoaineestahan pyritään joka tapauksessa eroon. Ja tässä on vaihtoehto, kotimainen vaihtoehto. Näin pelastetaan maailmaa. Yhteistyösopimus tehdään yleensä 8–10 vuoteen, jona aikana tämä yksikkö kuoletetaan ja omistus siirtyy asiakkaalle.